ja elokuun kesäperjantai, halli melkein täys, hieno ilma ulkona, sateisen viikon jälkeen. Mä luulen, että perjantaista tulee tosi hieno peli ja en tiedä kuinka hienoa jääkiekkoa, mutta tunnetta on ja semmoista tavallaan niin kuin urheilujuhlan tuntua. Se on ehkä tässä kohtaa tärkeämpi se pelillinen anti. Kyllä tämä on parha, mitä ollaan harjoiteltu, niin en tiedä uudesti syntynyt, mutta hiukan erilainen. Ehkä vähän hyökkäävämpi ja pirteempi, eri asioihin ehkä painottunut kuin parina viikkoina. Hoikempi ja urheilullisempi. Toivottavasti parempi pelaaja, mutta sitä ei vielä luvata. 17 aloitettiin, niin eiköhän tällä lopeteta sitten. Että niin, siitä voi jokainen sitten tulkita, miten tulkittaa.